Aleksi Järvinen ja hyökkääjä. Monipuolisuus ja hyökkäysalue pelaaminen. A-junnojen Suomen mestaruus. Hyvää kautta. Pieni, kevyt ja ihan hauska. Asunut aina Espoossa ja espoolainen, niin tänne oli kiva tulla. Eipä mitään kummempia. Ne voi sitten myöhemmin katsoa, mitä haluaa tulevaisuudessa tehdä. Kyllä mä haluan tuossa puolustuksessa kehittyä. Ottaa ihan iisisti. Janne Kivilahti. Juha Tarkkasen rannari. Tervetuloa matseihin.